Siinä se mies istuu tämän maailman taivaan kannalla yksi. Erämaan keskellä. Siellä se mies istuessa, se on siulla siellä se istuessa ajattelee. Umur kävi luonani. Kävi ja vei sydämeni. Ja villapaitani. En ole tavannut häntä koko talvena. En tapaa, ellei hän pyydä. Järkisana unohda. Mutta ihminen toistensa kaltainen. Jokaisella sama halu. Sama ajatus olla ja elää rakkaittensa parissa. Sano Omur, että saat olla siinä eikä muuta. Olen. Olenhan minä. Kunnolla ja vaikka maailman loppuun asti. Minua ei tästä saa edes maanjäristys. En yhtään tiedä, miten tässä käy. Mutta elettelen pientä liekkiä sielussani.